Ja näin, tervetuloa seuraamaan The Legend of Zelda Skyward Sword pelaamista Saurumintalla morjesta. Ja viimeksi tosiaan Zelda katosi mystisesti johonkin myrskyyn. En tiedä, se pitäisi lähteä ehtimään, mutta myöskin kuultiin jotain ihme ääniä. Niin lähdetään niitäkin tutkimaan, että mikä aiheutti ne äänet. Mutta katsotaan, olisiko meillä tullut tänne 5 rupee. Kyllä! Hello, you got a blue rupee. Heti saatiin lissä. Mystisesti sinne aina ilmestyy 5 rupia. Aina jossain vaiheessa pitkin peliä. Ja sitten tälle hahmolle pitäisi ruveta keksiä jotain ääntä, joka me tullaan tässä ihan kohta tapaamaan, mutta mä en vielä ole keksinyt. Goddammit. What is it? Who are you? Minne sinä johdatat minua? So whimsical. Odota minua. Mystinen hahmo. Hei, et sä voi vaan tuolla mennä seiniä ja ovia läpi. Come on! That's unfair. Minun pitää avata niitä ovia. Oh well. Mennään perään. Mielenkiintoinen hahmo. Ja ai että, Skyloft yöllä. Sitä vaan olisi toivonut, että olisi voinut myöskin mennä tutkimaan tuota maailmaa, tuota taivasta, alueita öisin, mutta siihen ei ikävä kyllä ole mahdollisuutta. Se olisi ollut erittäin hieno kokemus, mutta ei mitään, se on muutenkin hieno kokemus. Ja joo, tosiaan tätä mystistä olentoa lähdetään seuraamaan. Where are you leading me? What is going on? Wow. Riittää, hyvä. Hei, pikku kissa siellä! Se joka ei tee koskaan kellekään mitään pahaa. Ui, tittu, mutta sinä tällä tyttöllä noita meille periset. What are you doing? Come on! Hei. Oh my god! It's possessed! Evil possessed it! Joo. Nyt se ei olekaan enää niin mukava. Joo, tulee vähän väliä härnäämään, niin annetaanpa se olla. Come on. Vauhtia Linkki. Äkkiä. Mennään. Joo, ei lopusta minä vielä kesken. Noin. Siellä olisi ollut tosin pieni arkku. No, se voi hakea myöhemminkin. Joo. No. I don't wanna fight you. Mennään vaan. Op. Äläpä kiusaa mene. Minä olen melkein täältä pois. Minä haluan jäädä taistelen turhaan. Just leave me alone, will you? Hei, please. Onko mun pakko teitä vastaan tapella? Hyvä on. There you go. You ask for it. Ei kun, minä yritin vertical slicea näin. Ei helkkari, menikö sinne blobi? Sinne meni blobi. Ei. Seuraava semmonen itemi, mitä näiltä olisi voinut kerätä. Goddammit, minulla on huono tuuri. No well, kyllä niitä tullaan saamaan myöhemmin lisää. Come on, vauhtia Link. Äkkiä ylös. Me ollaan Statue of Goddessilla. Kierrettiin jotain mystistä kautta. Miksi me ei voitu mennä normaalia reittiä? Oh well, ei se on niin justiis. So what are you doing? Miten sä luulet, että mä seuraan? Okei. Maaginen portti aukesi. Tähän porttia, mutta siis maaginen reitti tuli. Statue of the Goddess. Me ollaan sen takana. What is it? Mitä täällä on? Täällä on arvon naiset ja herrat. Täällä on jotain erittäin eeppistä. Holy shit! Täällä on tämän pelin versio Master Swordista. Nyt jo! The one... Okei, okay. Mikähän ääni sulle annettais? The one chosen by my creator. I have been waiting for you. You will play the role in the great destiny. Ei. On vähän vaikea tälle keksiä yhtään mitään tai yhtäkkiä. Joten ehkä mä vaan noita dialogipätkiä luen sillä lailla. Ja jos sille joskus myöhemmin ehkä jonkun äänen keksii, niin tottakai. Fii, sen niminenkin tyyppi. Mielenkiintoista. Se on niinku... Vissi se, että sä sen kohta kerrottu. I was created for a single purpose long before the recorded memory of your people. Sing me a song of your people. I must aid in you in your... in fulfilling the great destiny that is your burden to carry. Se on tuo miekan spiritti muistakseni. Meidän tuleva companion. Come Link, you must take up this sword as the one chosen by my creator. It is your destiny. Take your Jedi sword. The strange dreams troubling your sleep
My sudden appearance, uncertainty surrounding the fate of one you hold dear. Under these circumstances, it is only logical that you would exhibit some apprehension. Joo. Yrität voittaa minua puolellesi logiikalla. Not going to work. To minimize your uncertainty, allow me to share some information. No kerro. Tai sitten mä välillä, jos ei tälle niinku tyyli ääntä keksi. Ja on jotain muuta, mistä haluaa puhua samaan aikaan. Niin kuin esimerkiksi nyt vaikka tämä selittäminen. Niin sitten mä annan tällainen näiden dialogipätkien näiden olla tässä kaikessa rauhassa, että kerkiä tyypit lukee. The one you seek, Honorable Zelda, is still alive. Zelda's still alive! Yeah. Nice. And the Spirit Maiden. The one you call Zelda is another chosen one fated to be part of the same great mission. But the great mission. Therefore, should you wish to meet with your friend, I highly recommend you take up this sword before you set out to search for. Okay. Does that information invigorate you? Are you ready to accept this sword? Kyllä minä olen valmis. It seems that further persuasive... Joo, ei tarvii enempää suostutella. Kyllä me nyt otetaan mahtava miekka. Skyward Sword! Tosiaan tämän pelin versio Master Swordista. Ai että, tuo on eeppisen näköinen. Check that out. Ja siitä tulee vielä pelin edetessä vielä eeppisempi, mutta kyllä se on tässäkin jo hieno. Examine. Ready your stance. Sitten remove. Nice. Oh, so fucking epic! On tämä eeppinen peli, herra jumala! You got the goddess sword! This mysterious sword is bathed in divine light. Oh yeah! Tämä on niin upea skene. Recognition completed. Master. Link. My master. Skyward Sword. Link. I've had my suspicions, but until now I wasn't sure. Yet here we are in the Chamber of the Sword. The very place where I was foretold the youth of legend would one day appear. It is said that this place was left to our people by the goddess herself. The very knowledge of this room's existence is secret. Pass it down to a select few each generation along with a handful of words. Secret to everybody. When the light of the goddess sword shines bright, the great apocalypse will take fall from its long slumber. Do not fear, for it is then that a youth guided by my hand shall reveal himself in a place most sacred. It started days ago. The sword that I've kept secret all these years, it began to give off a faint otherworldly light. At first, I was sure I'd was seeing things here alone with the sword. There was simply no other explanation. I never dreamt of prophecy of legend would come to pass in my lifetime. The words I have sworn to keep secret are coming true before my very eyes. The youth will be guided by the one born of the blade, one who is also youthful in likeness. Yet wise with knowledge, immeasurable. Sä puhut fiista. Okei. Okay. Oral tradition, one of the least reliable methods of information retained and transmission. Niin aivan, elikkä fiila on oma versio tästä, niinkö? It appears that critical sections of the passage have been lost over the generations. Okei, okay, no, filasin! Kerro mitä siitä puuttuu. Tell us the true story. Unbreakable spirit.
He shall be burdened with the task of abolishing the shadow of apocalypse from the land. Such is his destiny. It is your destiny. With the spirit of the blade at his side, we shall soar over the clouds and plummet below. Oh, and united with the spirit maiden shall bring forth a piercing light that resurrects the land. Epist. Some of the father's old texts talk about a place called the surface. Elikkä se on olemassa! Holy shit! Tää on mielenkiintoista varmasti Linkille ja kaikille muille, jotka on täällä koko ikänsä elänyt. Täällä Skyloftissa. Eikä ole nähnyt, eikä kuullut, eikä tiennyt, eikä todellakaan käynyt missään toisessa paikassa tuolla pilvien alapuolella. Surface. It is only through this journey that you can fulfill the mission set before you by my creators the goddess. Ja kohta päästään siihen, minkä mä niinku spottasin vanhana Legend of Zelda-pelisarjan fanina ja konkarina, joka kaikkia mahdollisia Legend of Zeldoja pelasi, mikä eeppänien skene myöhemmin tässä tulee, mahdollisesti jo tämän jakson puolella. Ja minkä mä yhdistin sitten myöhempiin Legend of Zeldoihin, koska tässä on niinku aina niissä on ollut nyökkäyksiä vanhempiin, ja samalla myöskin osittain uudempiin, mitä ei ole aina tiennyt. Että siellä on niitä, jotka yhdistää niitä pelejä toisiinsa, vaikka niissä ei suoranaista varsinaista semmoista tarinankulkua ainakaan täydellisesti vielä ole. Mutta uskoisin, että se joskus vielä tulee, se Legend of Zelda, tai useammat semmoset, jotka yhdistää sitten tarinat toisiinsa, että luo semmosen hienon kokonaisuuden, kronologisen järjestyksen, koska sitä ei suoranaisesti täysin vielä ole. This tablet will illuminate a path through the clouds to the land below. Take it and place it within the altar behind me. Kyllä, näiden avulla. You got the Emerald Tablet. Näiden avulla me päästään seikkailemaan tuonne surface, tuonne alempaan maailmaan, overworldiin niin sanotusti. Aivan helekkarin hienoja alueita tulos. The weather surface on this heavy stone tablet feels very old. Tuota mä nyt jään miettiä, että miten joku voi tuntua oudolta. Jos ei kyseessä ole mikään vanha papparainen tai mummeli, jota menee niin kuin naamaa hieromaan. Vai miksi kukaan meni sitä tekee? Ehkä joku hieroja, en tiedä. Mutta miten niin kuin joku tommonen kivenmurikka, miten se voi niin kuin suoranaisesti tuntua? Ehkä se on niin kuin haalistunut ja rappeutunut ja lohkareita palasi ja irronnut. Ehkä se sillä tavalla voi tuntua oudolta. Ehkä mä liikaa vaan rupesin nyt diagnosoimaan, en tiedä. Once you have changed your blade, face the crest and swing your sword to send out the powerful skyward strike. Herran jestas, se on hieno hyökkäys. Siitä ei pääse mihinkään. Ensin tällään ylös. Sitten lokkon. Ja antaa mennä. Oh, nice! Lähtee tuommonen valosäde. Tuommonen voimakenttä tuosta miekasta. Herran jestas, se on hieno. So cool. Hei, puzzle solved. Muodostaan tuommonen musiikki pusleen ratkomisella tässä. Ihan siisti. Eksamine. Vähän jotain uutta. Noin. Ja nyt meillä pitäisi tulla reitti, mistä me pääsemme kulkemaan sitten pilvien läpi. Check this out. Hieno. Master Link, it is done. It is done. Until now, a cloud barrier created by the goddess has separated the world you know from the one below. The tablet you placed in the altar has opened a small rift in the cloud barrier. You can use it to travel through the clouds to the realm below. Hieno, hieno. Upea musiikki jälleen kerran taustalla. Ai että, tämäkin OST kyseisestä pelistä. Nimittäin Skyward Swordin OST itsellä löytyy MP3:lta. Tätä tykkää kuunnella ja paljon. Cool. Oh, Link, listen a moment. The nature of the great apocalypse mentioned in the old text is completely mystery to me. But whether it turns out to be, it seems that both you and Zelda have a big role to play in the destiny of this land. Just think, if that's what this he says is true. Zelda is alive. Alive and no doubt coming to terms with whatever it is the goddess has in store for her. Should you hear the call of destiny, a
I don't know what dangers you may have to face, Link, especially down there. But if you decided to brave the unknown, please find my daughter and bring her back to me. What we've seen here today defies explanation, but it is only the start of your journey. Please, see it through and prove the legends true. It's so much. No way! Voisi valita, että it's so much tai no way, sitä mä en tulisi valitteen. It's so much, myönnetään, se on aika paljon tässä vaiheessa ottaa niinku kenelle tahansa yhtäkkiä. Mutta loppujen lopuksi sitten vaan niinku rohkaistas, että sinä pystyt siihen, me kaikki luotamme sinuun, niin sinä tulet tässä onnistumaan, kun luotat myös itseesi. Ja se on hieno, miten se on tässä puhuttu, lyhyesti ja yksinkertaisesti. Joten ihan siitä syystä, että mä voisin näyttää, niin mä otan, että it's so much. Ah, I'm sorry, Link. I know it's a heavy load to shoulder, but you're the only one who can bear its weight. Noin yksinkertaisesti. Wow. Dawn is drawing near. It has been a long night for the both of us, hasn't it? You have a great journey before you, Link. And those clothes, they don't look up to the task. Ihan totta, ehkä me voitais vähän sen kuteita vaihtaa mielellään, oisko mitään? Semmosta siistiempää uniformua, semmosta istuvampaa uniformua, semmosta... Niin. Ikonisempaa uniformua Linkille ehkä. Sitten lähtee mahtavaa. Mahtava eppinen seikkailu käyntiin. Let's do this. Time to gear up. Ja tää skene, tää on loistava. Tämä viimeistään niinku koukutti ihan totaalisesti. Kyllähän se koukutti jo aikoja sitten. Holy shit, tää on siisti. Yeah. That green uniform is what our knights will be wearing this year, to be honest. I have my doubts about the color. But oddly enough, seeing you wear this uniform, I can't imagine a more fitting color for you. It is as though you were born to wear it. Tämä on niin upean näköinen. Herra jestas! I fucking love this game. Take care on your journey. Be sure to stop by some of the shops at this bazaar here in town to equip yourself properly for the trolls ahead. I will return to my quarters and see if I can clean more useful information from the ancient text. Linkin ilme. Se on valmis. Se on jätkä, se on niin valmis. Se on valmis lähtemään seikkaille, valmis ottaa mitä tahansa vaaroja vastaan. Se on valmis lähteen pelastamaan lapsuuden ystävänsä. Hell yeah. Ja tää hahmomodeli Linkille tässä. Holy shit, tää on siisti! Yksi meikäläisen suosikkeja jälleen, niinku yksi syy, minkä takia tästä tykkää niin paljon. Tää hahmomodeli, tää on hieno. Ja sitten kun tällä taisteleen pääsee ja kilpi ja kaikki, oh my goodness. Oisko taas en kerennyt yön aikana tulla lissä? Nope, ei kerennyt vielä tulla. En oo ihan varma, että... onko se joka toinen päivä tai jotain semmoista, mutta aina sinne tulee tyyliin 5 rupia. Joten joo, lähdemme seikkailemaan. Oh, Link! Hello. I mean, hello. Katoin Linkkiä, se on niin mies seikkailuun kolleava. Niin valmis lähtee. That green uniform looks so adventurous. Niinpä. You sure look like a knight now. Skyloft knight. The headmaster said you're heading out to look for Zelda. You're really something else. I could never imagine myself doing what you're about to do. Eppinen seikkailu alkamassa, kyllä. It's gonna be so fun. Mä tulen tästä niin nauttimaan. Mä en pidä yhtään minkäänlaista kiirettä tämän pelin parissa. Ihan mahtavaa. Me saatiin Adventure Pause tältä kaverilta vielä. Nimittäin tänne mahtuu kaikenlaisia itemeitä. Oh yeah, thank you. Thank you so much. 4 itemiä voidaan kantaa. It's an adventure pouch. It's for adventures. No, niinpä. It's neat because you can fit 4 things in that you'll need on your big journey. Muun muassa putelleja. Maybe. Kyllä. Misäköhän olisi ensimmäinen puteli ollut? Ah, nyt mä muistan, kyllä. Joo. You could buy some potions and a shield that fit in the pouch and there. Niin joo, me saa oikeastaan mahdollisuus. Kaksikin putelia suht nopeasti sai, että sä ihan niinku...
seikkailu alussa jo. Cool beans. Link, I just know you'll find Zelda, totta kai. I will do my best. Jep. Pippi. Pippin. Missä Pippin on? Voisi käydä sen vielä tyypillisen tyypin hyvästele. Onko se täällä? Ei jo. No, miksipä nyt ei hyvästellä nyt kaikki muutkin, kun on lähdössä kerta suureen seikkailu. Hello! Ah! Link! Congratulations on advancing! Hei, kiitoksia, kiitoksia. Wow, this year's knight uniform is so dark green, eh? Looks neat. Joo, tää on oikein siistin näköinen, vai mitä? Tää on eeppisen näköinen. Tästä mä oon tykännyt. Since the future. I bet Zelda will be really happy to see you in that. Niin, Zeldasta. Joo. Oh, don't worry, I'm sure she's fine wherever she is. She'll definitely be home soon. Toki. Ja me lähdemme auttamaan siinä asiassa. Mitähän muuta? En haluaisi ihan vielä lähteä tuotani Skyloftista pois. Joten tutkiskellaan vähän se alueita. Sulle mulla ei ole mitään asiaa. Tää nyt ihan kaikki. Hei, oisko ollut mitään safkaa vielä? Kokeilla. Sit down. Oi. Onko ruokailu mennyt? Älä nyt sano tämä missä sinä taas ampala. Oh, you're taking also a turn in, yeah? Then you probably won't be eating here for a while. Well, take care of yourself. Olisiko ollut yhtään mitään jäänyt jäljelle? Make sure you come home every now and then. Nothing like a good sleep in your own bed. Totta, ja ruisleipää, niin kuin semmoista uutta uunituoretta. Olisiko siihen vähän juustua? Onko mitään ampalaa jäljellä? Eikö? Okei, well, fine. Ei se mitään. Tääkö vaikka kaupassa tuossa autollisessa ennen kuin lähtee etenemään. Ja myöskin katsellaan vähän sen vielä, mitä Skyloftissa oli mahdollista tehdä tässä vaiheessa. Yksi sidequesti muistui mieleen. Onko sitä mahdollista aloittaa saman tien tekemään? Olen ihan varma. Se voi olla mahdollinen aloittaa. Hetkinen, voisiko se Pippin olla täällä? Pippin boy! Pippin mate, where are you? Nope. Where's Pippin? Pippin! Mä haluan tulla vielä sua morjensittamaan ennen kuin lopettaa. Tai ennen kuin lähtee pois. Oh, just kerkes. Mitä? Master, I have an update regarding the stone tablet and the resulting column of the light I created. Joo. Column of the light appeared to the southwest. Okei. Okay. Southwest. Näytätkö sen mulle kartalle vai täällä maailmassa ehkä, että missä se on? I must also caution you that descending to the surface armored only with the sword would result in decreased probability of survival. Niin. Mä mietinkin, että käy vaan ehtiin kilpeä ja juttelen tyypeille ja potioneita. Joo, ei haittaa vaikka potioneitakin. Paljonkohan se kilpi tulee maksamaan? Pitää ne käydä tarkistaa. Koska voi olla, että joutuu ehkä hieman grindailemaan rupia tässä alussa. Gear screen interference. Joo. I know this stuff. Paljonko meillä on? 54 rupia. Mitä? Ykönen, joo. I know. This is inventory. I know. Mitä? Interference standard. Light. Standard? Pro? Mitä? Interference display. Enpä ole varma mitä tuo nyt on. Oh well, ei se on niin justiis. En oo kyllä koskaan aikaisemminkaan tuohon sillä lailla kiinnittänyt huomiota. Mistäköhän oli mahdollista se, että sä vähän saa yhtäkkiä vähän sen lisää rupia. Couple of rupees for the third, right? Hei, jutella sulle. Morjesta. Hi, Nick, look up there. Beatles airship. It's here. He sells magnets there. I want my show bad. There's a bill hanging down from the shop and I hear if you read it, Beatles will stop for you and pick you up. But the bill is up. I'm going to cry, so I'd have to launch something at it to have any hope of ringing it. Beetle? Missä? Where is Beetle? Ei? Ei näy. Se on jossakin se tyyppi. Ikävä kyllä me ei vielä voida sille varmaankaan mitenkään päin jutella. Koska meillä ei ole mitään, mitä me voidaan sen huomio kiinnittää tässä vaiheessa. No well. Hetkinen. Oliko se täällä bazaari? Joo, kulutetaan nyt tää. Pieni, vähän pidempi ekstra jakso tästä saattaa tulla, koska kulutetaan vähän enempi aikaa täällä Skyloftissa vielä, ennen kuin lähdetään etenemään yhtään mihinkään. Oh, nice. Bazaar goodness. Tämä on hauska paikka.
tämän tyypin luokse tulla erittäin ahkeraa juttele. Oi, welcome to the scrap shop! I can use stuff you find and upgrade your gear and make it even stronger. And I if it. And if your shield takes a beating, no worries. I can fix that too. But what will it be? Upgrade gear. Oh, hey, kid. Don't you have anything here to upgrade right now? So how about heading over to Rupton's shop and buy something? Come on, man. Alright. Haluaisin vaan tutustuttaa. Oi, oi, what's this? What do my eyes behold? Oh, young man, what a calm this vision appeared before me. You may choose not to believe me, but my eyes foresee a hazardous on the road ahead of you. Joo, kukas sinä olet, mitä sinä teet? Stop gripping me out. Joo, se on tämmönen, mikä tää? Se on ihan kielen päällä. Ennuste. Se on semmonen. Trust my piercing eyes. Listen to my pure and innocent voice. I will do you no harm. Come here, boy, come here. Kiss deeply into my eyes. Come closer. No, I have a cock. Oh, kiss into my eyes. Stare deeply into my eyes. These eyes see many things. Many things. Oh, yes, yes. These lovely round eyes can see into the future. Allow me to tell you your fortune, boy. Do you doubt this has me? I look upon your shirt, boy, and see a single thread loose on your sleeve stitching. No joo, tarkat silmät sulla kyllä. Nothing can hide from this eye. Normally I seek 10 rupees. 1 rupi tällä kertaa. No, hyvä diili. Otetaan 1 rupilla. Why not? Joo, it's a deal. Oh, yes, yes. Oh. Treat your first customer. First? Okei, okay, osaatko sä sun hommas? Yes. Yes! No niin, kerro mulle jotakin. Let me see. What can I see? Yes, your fortune. It's all coming into focus now. Yes, yes, indeed. Oh, yes, yes. Oi! Oi! I see many things. All is revealed. Kerro! You're about to head into a densely wooded area somewhere blanketed in green. Yes. Okei, okay. Sä näet tulevaisuutta. Holy shit! Trees everywhere, trees! Kolmosia, eiku mitä? Trees, niinku puita vai kolmosia? Jos sä kolmosista puhut, niin oisko Half-Life mitta? Oisko mitään, please? Do you see into the future? Yes! Yes, yes! I mean, no, what? Come on, man. Kept you waiting, huh? That's all I can see for the moment. Okay, kiitos. Thank you very much. Good luck, young man. Okei. Okay. Kaupparatsu. Katotaas. Oi, onko sulla kilipeä myydä? Ois täällä. Hello. Hi, a customer. Hello there, friend. My shop carries the finest products you'll find everywhere. Please, take a moment for your senses to see what the wonderful treasures I have prepared just for you, friend. Please take a look. If you have any questions, please don't hesitate to ask, okay? Okay, thanks, mate. Oh, yes, of course. Someone pride the serious yourself. Doesn't need to hear me ramble on. Straight for business. Yes, please, friend, take a look at my wares. Okay, minä olen kiinnostunut tästä. Oh, yes, wooden shield. You can use it to block and repel attacks. Yes, you must be careful, though, as it will break if you use it too much abuse. Yes. Don't forget about the fire if you burn quite easily. Yes, 15 rupees. Do we have a deal? Care to buy it? 50 rupia. Sopivasti meillä on sopiva määräkin. 53 rupia. It's a deal! Woohoo! Yes! You got a wooden shield! This light wooden shield breaks easily and can burn, so be careful how to use it. Näin me tehdään. Oh, thank you, we're loyal and continue pardonate sprint. Yes. Thank you. Come again. Bye. Joo, se pisti meidän taskuun sen valmiiksi. Kyllä. Näin me tehdään. Me ekuipata se ihan kohta. Yeah. I know how to equip things. Anything else, my friend? Yes, okay. No. Oh, sorry, dude. Mulla ei ole kuin 3 rupia. I'm sorry. Jos mulla olisi enemmän, niin tottakai. Tottakai mä ostasin. Bombs, arrows, nuts. Sorry, mate. Ei tällä kertaa muuta. Hello there. Hey there! Oh yes! You're a tall boy with the golden hair! Welcome to Potion Shop! You can drink our potions when your adventures fulfill your hearts! Joo. Tosin mulla on pieni problema, mulla ei ole pullo.
pulloa, joten... Let me tell you one look and you can tell you potions by coloring full. Anyways, talking up. Oh, my dear. Hold on. You don't have any bottle? Oh, I can't sell you a potion if you don't have bottle. Mm. For some reason, I like you, though. So I'll give you one spare empty bottle I keep here. There. It's a gift. You won't hear me saying this often, but you can put other things behind besides potions. Niinpä sinne voi laittaa mitään vaan, melkein mitään vaan. Aika paljon kaikkea mahdollista. Joissain elokuvissa jopa pystyy laittamaan sinne niinku merirosvolaivan. No well. Fancy that. Noin, you got an empty bottle. Ensimmäinen tyhjä puteli. Thank you, lady. Ai että, mä en todellakaan tuu heittää sitä pois. Yeah, thank you. If you ever get to the point where you can't fit any more stuff in your pouch because it's full, you can always drop items and the items check. Niin voi laittaa items checkiin myöskin tavaroita, jos meillä on liikaa rommetta joskus mukana. Mahdollisesti. Paljonko yksi tommonen maks? Siis tämmönen. Eksamine. That's a heart potion. Joo. 8 hearts, joo. Tässä meillä on vaan 6, joten 20 rupia. No thanks. Window shoppers, okei, sorry, mutta mulla ei ole niin paljon massia. Koska mä menin tuhulaamaan kaikki kilipe. Sitten me voitais vaikka mennä tonne ulos lopettelle. Koska meillä on about this rolla episodi täynnä. Kyllä näin on. Ai, at the Skyloft. Katsotaan ensi kerralla sitten, kun pelataan The Legend of Zelda Skyward Sword pelaamiseen, että olisiko mahdollista aloittaa yksi sivuquesti. Mikäli on, niin sittenhän se aloitetaan saman tien. Ennen kuin päästäis kunnolla main storyaa jatkaa eteenpäin, mutta uuteen alueeseen, niin kokeillaan se tehdä. Mutta nyt tänne pistetään homma paussille ja ensi kerralla sitten jatketaan tästä. Oi, että linkkikin venyttelee, että kyllähän se tästä pikkuhiljaa seikkailu alkaa. Hieno seikkailu se tulee olemaan. Paljon eeppisyyttä täynnä. Joo, mutta eikä siinä. Ensi kerralla sitten homma jatkuu tästä. Tältä erää armukitteja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.